No niin, hyvää huomenta kaikki. Tässä on nyt 3-4 päivää leikattu. Tai 3 päivää. Oli tuossa välipäiväkin välissä. Oli niin huono keli, räntaa ja lunta satoi ja vettä ja pakkasta ja muuta. Ei oikein viittinyt tulla tarhalle. Tässä nyt on vielä pari riviä jäljellä. Tää on nyt vähän paremmalla ajalla tämä katsaus tänne, mitä täällä tapahtuu ja miten tämä vuosi meni noin niinku päällisin puoli. Eli kesähän meni aika hyvin. Kesä oli tosi pitkä ja kuuma varsinkin, ja sehän nyt aiheutti sitten sen, että nuo kaikki nuo kaikki viinitarhat kypsy yhtä aikaa ja ennätysaikaisin, eli elokuun lopulla aloitettiin jo sitten sadonkorjuu, ja meillä tosiaan niin olisi mahdollisuus, tai yleensä menee vuosi silleen, että aloitetaan syyskuun puolivälillä, syyskuun alussa ensimmäiset sadonkorjut valkoisten rypäleiden kanssa, ja sitten kun valkoiset on kerätty ja ne on tuolla käymässä niin sanotusti viiniksi, niin sen jälkeen meillä on hyvin aikaa yleensä aloittaa sitten vasta se punaisen korjuu, ja se menee jopa sinne syyskuun loppu, lokakuun alkupuolelle tiettyjen lajikkeiden kanssa. Mutta nythän ne kävi silleen, että ne tosiaan kypsy kaikki yhtä aikaa, ja siinä olikin semmonen mielenkiintoinen homma, että sokerit alkoi nousemaan niin kuin tosi äkkiä ja tosi korkeaksi, ja sitten siinä on se vaara, kun se sokeri lähtee nouseen ja ne kivet ei kerkiä ehkä välttämättä kypsyä, eli kivethän täytyy olla rypäleen sisällä, että on tavallaan niin kuin tummia, mustia ja vähän läpikuultava se rypäle, niin se tavallaan vähän jää niin kuin semmoiseksi vetiseksi se rypäle, mutta ei siinä, sokerit oli aika hyvissä ajoin hyvät, ja nehän on pakko silloin ruveta kerää, koska sit kun sokerit nousee, niin hapot alkaa laskea, ja sitten kun hapot lähtee laskeen, niin siitä tulee kyllä aika, en nyt voi sanoa, että hyvää viiniä välttämättä, mutta meillä nyt tähän mennessä on kaikki, mitä on nyt tähän mennessä maisteltu ja on kypsymässä edelleen tuolla tankeessa, niin vaikuttaa hyvältä ja happoja on hyviä, ja sitä en tiedä mitenkä se malolaktiivisen käymisen kanssa sitten käypi, että sen näkee sitten kun käytetään Labrassa nuo viinit niin testissä. Ja sitten meillä nuo viimeiset viinit, mitä tuli Merlota, niin niissä oli jo sokerit niin kuin ihan tolokuttomat, eli saa nähdä päästäänkö niissä viimeisissä viineissä edes alle 16%, mutta saa nähdä, en tiedä siitä vielä, että en tiedä pitääkö tuo kirkkoviiniksi alkaa sitten tekemään vai mitä sen kanssa tehdään, mutta se on sitten asia erikseen. Mutta vuosi meni oikein hyvin, ei ollut raekuuroja, ei ollut tauteja, vähän siinä alkukesästä meinasi tulla peronosporaa ja pikkusen sitä hometautia, mutta ei niistä sitten kun ruiskuttamalla ruiskutti, niin mitään isompaa ongelmaa onneksi päässyt tulemaan, ja eikä tässä ihan jees, ja toivotaan nyt, että viinit kypsyy hyvän makuiseksi, ja toivotaan nyt tälle vuodelle, että tulee ihan yhtä hyvä vuosi. Tietysti nyt saisi olla ehkä normaalimpi vuosi, että ei nyt tarvitsisi ihan nyt elokuun lopussa alkaa mitään punaisten rypäleiden syrettiä tekemään. Olisi se vähän mukavampi, kun olisi pikkusen enemmän sitä aikaa. Kun siinä tulee se ongelma sitten, että meillä ei kellarista loppuu tilaa, ja punaiset täytyy käyttää tuossa kellarin yläpäässä, niin siellä kun alkaa olla 500-600 litran saavia yhtä aikaa, niin ei sillä nyt sitten hirveänä sovi tekemään, että se tulee vähän ongelmia sitten puristamisen
prässäyksen ja kaikkien kanssa, mutta eiköhän tämä tästä ihan hyvin menee ja ei muuta kuin kiitoksia katsojille, kaikkea hyvää ja palataan juttuun taas. Jahka minä joudan videota ottaa. Se on morjens.